No niin, ja hei, tervetuloa katsojille mukaan tähän Kihon ja Digitan yhteiseen webinaariin. Ja vieraskin on paikalla, mutta meillä on nyt pieniä teknisiä haasteita, niin Mika on äänen kanssa mukana. Päädyttiin siihen ratkaisuun, ja Mika on varmaan nyt meidät kuitenkin siellä kuulee. Kyllä, hyvin kuuluu, kiitoksia. Hyvä, tervetuloa. Ja tosiaan ollaan nyt tässä Kihon webinaarisarjassa, käsitellään vähän työn muutosta ja muutenkin tätä teknologiaan liittyvää asiaa. Ja lähetys menee myös tuonne Kihon Insta-liveen puolelle. Terve sinne myös katsojille. Näette vähän semmoisen hassun puolikkaan kuvan, mutta ääni on varmasti tässä vaiheessa tärkein. Ja siitä päästäänkin aasinsiltana oikeastaan tuohon some-asiaan, että saa ilman muuta sosiaalisessa mediassa laittaa kysymyksiä, jos tulee jotakin kysyttävää aiheeseen liittyen, niin vastaillaan niihin sitten tämän lähetyksen jälkeen. Et lähetyksen aikana ei somekysymyksiin pystytä vastaamaan, mutta lähetyksen jälkeen niihin sitten vastaillaan. Ja kysymyksiä, jos katsojilla on livenä webinaarissa mukana olevat, voi laittaa chattiin kysymyksiä, niitä käsitellään sitten viimeistään tuossa webinaarin loppuvaiheessa. Ja tosiaan webinaarisarjahan on tämmöinen viikoittainen sarja, eli näitä aina yksi per viikko tulee ja yleensä tälleen torstaisin kello 14. Mutta pidemmittä puheitta minä voisin antaa puheenvuoron nyt meidän vieraalle. Mika, voisit esitellä vähän itsesi ja edustamasi yrityksen, niin tervetuloa mukaan vielä tähän webinaariin ja puheenvuoro sille puolelle. Kiitoksia, Tatu. Joo, Mika Flinckiä Digitasta ja Digitaa vähän esittelen tässä näin alkuun, eli Digitahan on Suomen radio- ja TV-operaattori ja pyöritetään Suomen niin kuin antenni-TV ja radioliiketoimintaa ja siellä sitten erilaisina asiakkaina nämä isot TV-yhtiöt Yle ja MTVtä ja Nelonen ja muut tällaiset mediat. Ja sitten, no mites me ollaan IoT:ssa mukana, meillä on oma IoT-verkko Suomen laajuinen sellainen ja sitä ollaan tässä kovasti useamman vuoden ajan jo rakennettu ja ollaan sitten Kihon kanssa tehty tähän paikannukseen paljon erilaisia use caseja ja niistäkin huomenna kerrotaan yhdestä vähän lisää ja tänään sitten tosiaan kerrotaan vähän tästä mitä me Loralla ja sillä tekniikalla tehdään. Ja Lorahan on tämmöinen tiedonsiirto, uusi vähän virtaa käyttävä tiedonsiirtotekniikka, joka on tuossa noin 5 vuotta vanha ja kuulutaan tämmöiseen Lora-allianssiin, joka valvoo sitten tämän niin kuin Lora-tekniikan kehitystä ja muita asioita, mitä tässä tekniikassa on. Ja ollaan siellä tosiaan jäsenenä ja hirveätä vauhtia kasvava Lora-allianssi, siellä on tällä hetkellä yli 500 jäsentä, siellä on isoja yrityksiä, isoja operaattoreita ja se vie tätä tekniikkaa koko ajan enemmän ja enemmän eteenpäin ja sitten sieltä löydetään näitä enemmän näitä use caseja. Jees, ja tosiaan kun osittain jo vastasitkin tuossa ensimmäiseen kysymykseen, että kun webinaarin aiheena on paikkatieto, mitä ja missä, niin voisin kysyä, että katsojakin varmaan kiinnostaa, että miten se digita liittyy siihen paikannukseen, kun teet tosiaan aika moni varmaan tuntee radio- ja TV-puolen toimijana, niin mistä on aikanaan lähtenyt itse niin kuin ajatus digitan puolella siihen, että lähdetään myös tämmöiseen toisenlaiseen verkkobisnekseen mukaan? No silloin aikoinaan, olisiko noin 4 vuotta sitten, ruvettiin miettimään, että meillä on kuitenkin omia radio- ja TV-mastoja ja meillä on hyvin osaavaa niin kuin ihmisiä töissä meillä ja sitten meillä on omat asennus ihmiset ympäri Suomea ja meillä on vähän kapasiteettia, että mitäs me voitaisiin tehdä tällä resurssilla ja siitä sitten lähdettiin miettimään tätä IoT-tiedonsiirtoja, siellä kilpailutettiin erinäköisiä muita ja päädyttiin sitten Loraan siinä vaiheessa ja ihan sen avoimuuden ja huomattiin sen avoimuuden takia sitten huomattiin se, että sieltä on tosi paljon niin kuin laitevalmistajia tulossa ja muuta ja siellä sitten yksi näistä isoimmista use caseista oli juuri tämä paikannus, mistä puhuitkin, Tatu. Joo, niin eli tavallaan siinäkin on ihan semmoisen niin kuin käytännön syy jopa taustalla, että kun on ollut jo niin kuin olemassa olevaa verkkoinfraa ja siellä on mastoja valmiina, niin on sitten lähdetty miettimään, että sitä voitaisiin hyödyntää muuhunkin. Että
Kyllä, kyllä, juuri näin. Eli kyllä siellä sitä ja osaamista on. Ja kuitenkin nuo meidän korkeat yli 300-metriset mastot, niin se vaan niin kuin tämmöinen IoT-verkon rakentaminen ja tukiasemien vieminen sinne korkealle, niin se helpottaa sitä peiton saamista ja muuta. Että kyllä se on, niin kuin oli sille aika luonnollinen valinta ja saadaan sitten enemmän hyötyä tästä meidän koko toimitusketjusta ja koko pumpusta niin sanotusti. Joo, mutta tuohan on toisaalta erittäin fiksua ajattelutapaa, ja noinhan sitä pitäisi yleensäkin ajatella, että kuinka olemassa olevia asioita voisi vaikka kehittää, ja pystyisikö siihen sitten ympärille kehittämään niin kuin mahdollisesti vaikka täysin uutta liiketoimintaa, niin kuin nyt tässäkin tapauksessa on käynyt. Mutta mihin kaikkeen se Loravan verkko taipuu? Kihon osaltahan me käytetään sitä käytännössä siihen niin kuin paikkatietoon, osittain myös lämpötilatiedon seurantaa, mutta mihin kaikkea se taipuu, kun olen mielestäni nähnyt vaikka minkä näköisiä somepostauksia siitä teenkin puolelta, että on vesimittareita ja betonin kuivumista ja mitä lie, niin haluaisitko avata vähän, että mitä kaikkea se pystyy niin kuin tekemään? No joo, eli kyllähän me niin kuin nämä kaksi edellä mainittua keissiä, niin niitä on nyt jo tuolla jonkun verran kerrottu, ja sitten tokihan meillä paljon muitakin on. Niin kuin vesihuollossa on hyvin paljon erilaisia niin kuin use caseja, mitä tehdään, mutta sitten sanotaan Smart City puolella, siellä on hyvin paljon tämmöisiä niin kuin älykäs parkkiruutu, tiedetään onko siinä auto, eikö siinä auto, katuvalojen ohjauksia, huoneistokohtaisia olosuhdesensorointeja, kaukolämmön säätöä. Siellä on hyvin, hyvin paljon erilaisia. Sitten tietenkin ilmanlaatu on yksi Suomessa aika tämmöinen koko ajan tapetilla oleva asia, eli siellä tehdään paljon asioita. Eli toki vähän samanlainen tapaus kuin teillä, eli mehän tarjotaan yleensä laitteet ja verkkoja sitten. Nämä oikeasti ammattilaiset, niin kuin paikannuspuolella te, niin pystytte sitten tarjoamaan sen paikannuspalvelun, mutta meillä on hyvin paljon kumppaneita tekee sitä niin kuin loppuosaa siihen meidän niin kuin palveluketjuun. Ja siellä on, niin kuin sanoitkin, niin paikannuksesta on poroja paikannetaan ja laitteita ja oikeastaan mitä vaan. Että kyllä se on, niin kuin, sanotaan, että jos jo joku suure on, mitä pitää mitata, niin kyllä siinä varmaan laite jo löytyy nykyään. Eli sitten pystytään tosi helposti saamaan se tieto sitten sinne oikeaan paikkaan. Ja yksi kanssa oli, tää Lorassa oli, miksi lähdettiin valitsemaan, niin oli tämä tekniikkana. Laitekirjo on tällä hetkellä, sanotaan, että on varmaan satoja erilaisia laitteita jo tällä hetkellä. Ja kyllähän sieltä sitten löytyy sitä, oikeastaan jos on use case, niin kyllä sieltä löytyy joku laite. Joo, no kyllä just tuossa tänä päivänä, aamupäivällä lueskelinkin teidän uusita tuotekatalogia, niin melkoinen opus, voisinko sanoa näin. Ja ehkä tässä voi katsojillekin heittää semmoisen ajatuspallon sinne, että jos tulee mieleen ideoita, mitä voisi niin kuin mitata tai mihin tarvii jonkunlaista sensorointia, ja sitten se pitää se sensorin mittama tieto jollain tavalla välittää johonkin, niin kyllä varmasti kannattaa niin kuin Digitan ja sen Loravan homman suuntaan niin kuin ajatuksia vähän kääntää ja niin kuin mahdollisesti tsekata, että pystyisikö siinä niin kuin jeesaamaan. Ja kyllähän tämäkin on hyvä osoitus. Sitten mennään vähän siihen kumppanuusasiaan, niin siitä, että monessa asiassa niin kuin tarvitaan monta tahoa, että ne asiat siellä loppuasiakkaalla toimii, että nimenomaan tässäkin paikannuskeississä, kun puhutaan sitä Lorasta, niin teillä on vahva rooli siinä verkkopuolessa ja niissä laitepuolessa ja siinä, mutta sitten se tieto pitää kuitenkin sitä kentältä johonkin toimittaa ja tavallaan siihen puheen, mikä vaikka tuossa on, niin toimittaa se tieto sinne, että asiakas voi sitä sieltä katsella ja jatkojalostaa, mutta sitten siinä vaiheessa me hypätään siihen keissiin mukaan, tai siinä vaiheessa sitä ketjua sitten mukaan. Mutta sanoitkin, että noilla on paikannettu myös poroja noilla laitteilla, niin mistä se saa niin kuin virtansa? Porossa ei tietääkseni ole sähköä, niin millä se niin kuin toimii? No, Loralaitteethan on yleisesti, niissä on kolme luokkaa, A, B ja C, ja nämä A-luokan laitteet on sellaisia, joita yleisesti käytetään, eli se on paristokäyttöinen. Eli Lora on kuitenkin niin pieni energiakulutus niissä laitteissa. Lähetysteho on 25 milliwattia, joka on hyvin, hyvin pieni. Eli jos katsot vaikka taulu TV-lediä, joka siellä palaa, niin se ledi vie 25 milliwattia tehoa. Eli sen on saman verran lähetystehoa. Niin sillä taataan se pariston pitkä ikä ja se siellä poroilla on kaulassa. Eli siellä on paristokäyttöinen GPS-paikka, niin josta sitten GPS-paikkatieto saadaan Lora-verkon yli sitten sinne asiakkaan
oikeaan paikkaan ja nähdään sitten, missä se poro painelee siellä. Eli samaa Joo. tehdään teidän kanssa, taisi olla kalustopaikannuksessa myös samoja laitteita käytössä. Joo, kyllä vain. Eli niin, se virran kulutus on äärimmäisen pieni ja sillä taataan nimenomaan se, että ihan tuollaisella niin perinteisellä patterilla AA tai AAA-paristolla nämä laitteet pyörii niin kuin vuoden kaksi helpostikin, että ei niitä tarvitse joka viikko olla niitä poroja aitaamassa siellä ja pattereita vaihtamassa. Juurikin näin, eli sehän on siellä, sitten kun sanotaan, että ehkä porokeississa haasteellisuus on ulkotilat ja sitten GPS-signaalin virrankulutus, mutta sitten kun lähdetään johonkin olosuhdesensorointeen, mitä sisätiloissa tehdään, niin puhutaan jo ehkä jo kymmenestä vuodesta sen pariston kestossa. Esimerkiksi vesimittareiden etäluennossa niin 16 vuotta on tällä hetkellä, mikä se pariston kesto niissä vesimittareissa on. No, se kyllä aika, sanoit, että se on niin aika huima, se kuulostaa jopa vähän uskomattomalta, mutta näin kun on ihan todistettuja keissejä, niin näinhän se on. Että se on kyllä hieno osoitus tavallaan niin tämän teknologian mahdollisuudesta, että mihin kaikkea se niin mahdollistaa. Ja en tiedä, kanssani samaa mieltä, mutta varmaan ei vielä ihan olla hoksattu, mihin kaikkeen tätä pystyy hyödyntämään. Että taitaa tulla uusia ideoita aika lailla koko ajan, ja puhutaan tuossa webinaarin lopussa pikkusen tuosta Kihon Coldbox-hommasta lisää, mikä yhtenä osoituksena, mutta varmaan aika paljon on vielä ajatuksia, mihinkä ei ole hoksattukaan, että mihin tuota LoRa-teknologiaa pystytään oikeasti käyttämään. Joo, kyllä, että kyllä sieltä tulee, niin kuin sanotaan, joka viikko tulee joku, yleensä ohjelmistoyritykset lähestyy niitä, että hei, meillä olisi tällainen idea, että miten me saadaan tämä, heillä on sitten se datan keruu siellä tehty ja se visualisointi ja analytiikka sinne, että sitten sieltä tulee aika yllättäviäkin ideoita, että kyllä siellä aina pääsee, juuri kun luulet, että ei tule enää, mitään ei voi enää tulla, niin kyllä aina jotain uutta tulee. Joo, niin se varmasti on, sitten kun vähän laatikon ulkopuolelta ajattelevia ihmisiä siihen liittyy, niin varmaan tulee sitten ihan eri tavalla. Ja toisaalta sitten, jos miettii niin kuin vaikka sitä Kihonkin bisnestä, että paljon tehdään yhteistyötä nimenomaan tuon kenttätyön hallinnan parissa meidän asiakaskohderyhmässä, niin se, että monihan saattaa ajatella tuommoisen paikantimenkin, että se on vaan niin kuin paikannin, että sillä vaan paikannetaan se laite, missä se juuri tällä hetkellä on. Mutta sitten, kun siihen yhdistetään hyvä toimiva tietojärjestelmä, niin sitten sitä pystytään tekemään ihan erilaisia asioita, että voidaan tehdä vaikka niin kuin käyttöaste raportointia, voidaan tuottaa ihan graafista ulosantia siitä, että esimerkiksi vaikka joku klassinen rakennusfirman työkalu tärylätkä, niin jos tärylätkässä olisi paikantimet, niin pystytään selkeän raportoinnin avulla toteamaan, että minkälainen se käyttöaste näissä tärylätkissä on, että montako kertaa ne on vaikka edellisen puolen vuoden aikana poistunut sieltä varikkoalueelle. Eli ei pelkästään se, että tiedetään missä ne on, vaan sitten sitä paikkatiedon pohjalta voidaan nimenomaan jatkojalostaa sitä tietoa niin kuin huomattavasti ja sitten sillä tiedon jalostuksella päästään siihen, että niin saadaan hyvinkin niin kuin erilaisia mahdollisuuksia siitä kuin pelkästään se niin kuin yksinkertainen paikkatiedon tietäminen, että missä se laite on. Kyllä, ja esimerkiksi noissa kaikissa GPS antureista, mitä meilläkin on, niin siellä on lämpötila, niin sekin voi vähän kertoa, että jos ei nyt GPS-signaali ihan tule ja nähdään viimeinen paikkatieto on suurin piirtein tällä alueella ja sitten katsotaan, että okei, se näyttää minus 20 tai plus 20, niin pystytään jo päättelemään, että onko se nyt sisätiloissa vai ulkotiloissa. Kyllä sieltä sitä löytyy sitten kaikkea mahdollista, että kyllä ne sensoreihin tulee koko ajan muitakin ominaisuuksia lisää, niin kyllä se saadaan sitten, niin kuin sanoitkin, niin siinä on. Ja kun saadaan sitä dataa, niin sieltä pystytään sitten tekemään vaikka mitä siellä taustalla. Joo, niinhän se on, ja meidänkin niin kuin kohderyhmässä on asennettu vaikka sensoreita, että voidaan valon tunnistuksella arvioida, että montako kertaa vaikka rahtitilan ovi on avattu, että voidaan sitten siitä päätellä myös erilaisia asioita. Mutta toinen, mikä tuli kanssa mieleen tämmöistä niin kuin kustannustehokkaasta paikantamiseen liittyvästä esimerkistä, että vaikka yritys ei tarvitsisi niin kuin sen päivän aikana tietää, missä se kalusto on, niin yksi ihan semmoinen hyvä esimerkki, mihin vaikka näitä LoRa-paikantimia voisi käyttää, niin on se, että päivän päätteeksi tai aamulla ennen kuin työt alkaa, niin on helppo tsekata, että onko kaikki kalusto sillä varikolla, missä sen kuuluisi olla, koska eikös tähän tämä LoRa toimi aika hyvin, että sehän ei lähetä paikkatietosignaalia ihan jatkuvasti, mutta voidaan helposti vaikka aamulla tarkistaa, että onko kaikki yrityksen kalusto saapunut varikkoalueelle sovittuna aikana.
Kyllä, juuri näin. Eli siellä on aika paljon. Sanotaan, että niin kuin puhuitkin tuosta laatikon ulkopuolella miettimisestä, niin näissä laitteissa on hyvin paljon näitä niin kuin mahdollisuuksia tehdä erilaisia asioita, ja siellä on just mietitty vähän sitä laatikon ulkopuolelta, että sähkö ei ole niin kuin saatavilla koko ajan, vaan se oikeasti se paristo siellä, ja miten voidaan asioita tehdä fiksummin, niin se just kulminoituu sitten näissä kaikissa mahdollisissa asetuksissa ja muissa, että mitä niillä voidaan sitten tehdä. Kyllä, ja sitten kun siihen tuommoiseenkin paikantumeen liitetään fiksu järjestelmä, vaikka kihon järjestelmä jonon jatkoksi, niin sitten sinne voidaan vaikka asettaa hälytyksiä siitä, että jos ne yrityksen käytössä olevat 10 täryllä käyssä lorapaikan, että jos ne ei ole sovittuna aikana siellä yrityksen varikkoalueella, niin sitten järjestelmä lähettää hälytyksen siitä, että hei, nyt tämä yksi täryllä uupuu, että mihin tämä on niin kuin täällä sitten hävinnyt, jolloin siihen päästään niin kuin tavallaan heti käsiksi, että ei tarvitse sitten niin kuin jälkijunassa lähteä ehtimään, että missä se on. Mutta sitten tuohon lämpötila-asiaan, mistä vähän jo mainitkin, että nyt kun meillä on pikkusen erikoinen tämä ajan kuva tällä hetkellä, eletään nyt siis tätä korona-ajan niin kuin ydintä, ravintolat on kiinni, ihmiset ei liiku, ja tuo ruoan kotijakelu on niin kuin kasvattanut hirveästi suosiotaan, niin siihen liittyen esimerkiksi me yhdessä sitten mietittiin semmoista keissiä, ja tämäkin hyvin mun mielestä osoittaa sen meidän niin kuin yhteistyön, että aika ripeällä aikataululla ideasta sitten toteutukseen on päästy, niin haluatko Mika vähän avata, että mikä tässä keississä oli niin kuin taustalla ja mitä me lähdettiin siinä Coldboxi-hommassa niin kuin tekemään? Joo, eli meillähän on siis laatupalaveri joka toinen viikko teidän kanssa, ja siinä sitten mietittiin, käytiin kaikki asiat läpi ja lähdettiin miettimään, mitä muuta voisi tässä niin kuin tehdä, ja ruvettiin sitä vähän miettimään, että mitenköhän kylmäketju tällä hetkellä kulkee tai toimii Suomessa, eli jos joku tilaa kaupan ruokakassin kotiin, niin se keräillään siellä kaupassa, joka on kylmä, ja sitten se laitetaan autoon ja jaellaan tunnin kahden sisällä, niin kyllä siellä alkaa se maito tai kana, niin menee vähän huonoksi, ja sitten mietittiin, että saadaanko tähän jotain mahdollista ratkaisua, ja siitä oikeastaan sitä Codebox-idea lähti, että no, mehän voitaisiin tämmöinen niin kuin ihan oikein teollisuuskäyttöä varten tehty tällainen kylmälaatikko, sen seurantaa rupeaa toteuttamaan ihan normaalilla sensorilla, ja saada siihen sitten kihon työnohjausjärjestelmät päälle, että nähdään, että kuka sen on ottanut ja mihin se on menossa ja kaikkea muuta. Niin se oli aika helppo keskustelu oikeastaan, kun kaikki saman tien tajusivat, että hei, tässä on hyvä juttu, että tätähän me voidaankin lähteä yhdessä rakentamaan. Joo, ja sehän niin eskaloitu aika äkkiä sitten niin kuin ihan loppuun viritetyksi kokonaisuudeksi. Se oli hyvä osoitus kyllä siitä, että miten se kumppanuuskin tavallaan toimii sillä taustalla. Ja äkkiä saatiin niin kuin toimivalle alustalle toimivan teknologian avulla niin kuin uutta tuotetta valjastettua tavallaan tämmöiseen tämänhetkiseen niin kuin kysyntään. Että aika monet kaipaa sitä lämpötilatietoa ja mielellään vielä sitten sen paikkatiedon kanssa varustettuna, että tiedettäisiin, missä se lämpötilatieto on parhaimmillaan niin kuin otettu sieltä, ja toki sitten tarvitaan siihen just tätä tilaustoimituslaskutusketjua, niin tämä oli kyllä niin kuin hyvä osoitus siitä, että kun yhdessä asioita tehdään, niin aika ripeälläkin aikataululla saadaan niin kuin asioita toteutukseen. Ja oikeastaan tähän Coldboxi-hommaan sen verran, että jos siihen liittyen nyt jotkut tällä hetkellä livenä katsojat haluaa enemmän tietoa, niin tosiaan huomenna itse samaan aikaan ollaan Mikan kanssa sitten vieraana tuolla Limovan webinaarissa, jossa sitten keskustellaan logistiikka-alan tämmöistä last mile-teemasta, ja siihen tietysti vahvasti liittyy myös tämä kihon Coldbox-palvelu, että siinähän puhutaan sen viimeisen mailin hoitamisesta ja siitä sen tiedon keräämisestä. Mutta sitten meillä on itse tullut yleisöstä kysymys yksi tällä hetkellä, ja jos enemmänkin on, niin niitä kyllä hyvin tänne mahtuu, mutta yleisöstä on tullut kysymys, että miten tuon Loravan verkon niin kuin kuuluvuus on, että minkälainen peittoalue sillä Suomen maassa on? No, tällä hetkellä niin kun maanlaajuinen peitto on 96%, ja se varmaan tämän vuoden loppupuolella on lähempänä 99%, eli Lapissa nyt on meidän verkkokartta, löytyy meidän digita.fin sivuilta suoraan, eli siellä nähdään kuuluvuus, mutta se on kasvamassa noin 98% tämän vuoden lopussa, eli tosiaan pari erämaata vielä kattamatta, mutta nekin tulee sinne, ja
kovasti me investoidaan verkkoa, rakennetaan sitä tässä kovaa vauhtia, eli kuitenkin niin kuin useita satoja tukiasemia tällä hetkellä tuolla ympäri Suomea ja rakennetaan kaupunkialueelle koko ajan tiukempaa peittoa, eli niin kun puhuinkin tuossa noita Smart City käyttökohteita, niin siellä tarvitaan sit sitä kapasiteettia ja kuuluvuuksia, niin siellä on sinne kanssa panostetaan hyvin paljon. Ja väestöpeittona taisi olla 99%, 99. jotain tällä hetkellä, että hyvä väestöpeittokin. Joo, kyllä se, ja kyllä mitä sitä kuuluvuuskarttaa katsoo, niin kyllähän se tosiaan aika peittävä on, että Pohjois-Suomessa taisi olla joku kohtuullisen iso kansallispuisto, mikä on vähän haastava, mutta no kyllä nekin sieltä löydetään vielä. Että kyllä, mutta lähinnä niin se olikin osoitus siitä, että se peitto on niin kuin kyllä varmasti aika lailla riittävä siihen, mitä sitä niin kuin normiolosuhteissa tarvii. Ja itsekin voisin ihan käyttökokemuksesta sanoa, että kun asun tuolla Suonenjoella, pieni paikkakunta tuossa Kuopion ja Jyväskylän välissä, ja olen siellä noita lorapaikantimia testannut erilaisissa omissa kikottimissa, niin hyvin kyllä toimii, ei ole vielä kuuluvuus ollut ongelma sielläkään, että vaikka on tuommoinen tosi pieni paikkakunta, niin hyvin niin kuin homma rokkaa sielläkin, että varmasti niin kuin erittäin siinä mielessä käyttökelpoinen kyllä missä päin Suomea tahansa, missä ihmisiä tosiaan vaan pääsääntöisesti niin kuin liikkuu. Mutta sitten voitaisiin itse vähän meidän webinaarisarjan, kun on tätä tulevaisuusteemaakin tässä käsitelty ensimmäisen vieraan Risto Linturin kunniaksi, että mennään aina vähän myös tulevaisuuteen näissä asioissa, niin nyt saa sitten vähän leikitellä, niin miltä se vuonna 2050 näyttää maailman noiden paikannusasioiden osalta, että onko meillä niin mikä nieltävät lorapaikantimet vai kuinka, miltä se sinun näyttää? No kyllähän aika nopeasti, mä en pysty ennustamaan mitä ensi vuonna tapahtuu, mutta kyllähän tämä siis kovaa vauhtia menee eteenpäin, että kyllähän se nyt nähdään, itsellä on 30 vuotta niin kuin mobiilioperaattoritaustaa tässä takana ja kyllähän se on, sanotaan sitä alusta asti, kun seuraa, niin kyllähän tämä kehittyy hyvin paljon, että en pysty ennustamaan, mutta kyllähän se varmaan kaikkea on tulossa ja kyllähän siellä niin kuin joka vuosi julkaistaan uusia juttuja niin kuin langattomiin verkkoihin, eli kyllä siellä niin kuin varmaan on aika mielenkiintoisia. No yksi hyvä on esimerkiksi toi printattava LoRa-anturi, sehän nyt on ihan varmaan tässä tämän vuoden aikana tulossa, eli printattava paristo on jo ihan todellisuutta tällä hetkellä ja semmoinen printattava LoRa-anturi, joka voidaan esimerkiksi johonkin tämmöiseen pahvilaatikkoon suoraan liimata kylkeen ja siihen vaikka laitetaan osoitetekstit ja muut ja sitten nähdään verkon kautta, kun se laite painelee tuolla ympäri Suomea, niin saadaan sen verkkopaikkatieto, se ei ole GPS, eli GPS nyt ei voi vielä printata, mutta saadaan sitten sen niin kuin karkea peitto, se on noin puolen kilometrin säteellä riippuen vähän paikasta, että missä se laatikko menee, mutta saadaan vähän kuvaa, että missä se menee ja saadaan esimerkiksi lämpötila ja muuta. Et kyllähän siellä on hyvin paljon tulossa tämmöisiä aika hauskoja asioita ja toivottavasti ne sitten auttaa tässä yhteisessä menossa. No kyllä varmasti ja kyllähän tuokin on jo semmoinen asia, että mä veikkaan, että aika moni katsojakin tällä hetkellä miettii, että tulostettava paristo ja tulostettava sensori kautta paikan, niin kyllähän se aika hurjalta kuulostaa. Että se ei kuulosta siltä, että se olisi vielä tämän tai ensi vuoden juttuja, vaan se ehkä kuulostaa sitä 2050 vuoden jutulta, mutta tämä myös kuvastaa sitä, että niin kun tekniikka kehittyy niin kun valtavaa vauhtia. Mekinhän on itse asiassa tästä tulostettavasta sensorista keskusteltu jo jonkun aikaa ja ollaan tavallaan valmistauduttu siihen, että kun se vaan saatavilla on, niin sen eteen ruvetaan kyllä sitten niin kun töitä tekemään ja tämä on myös semmoinen niin kuin hyvä osoitus mun mielestä myös kihosta ja tästä meidän teknologiavapaasta alustasta, että kun ei olla käsiämme sidottu käyttämään jotakin tiettyä teknologiaa tai tietyn tyyppistä ratkaisua, niin voidaan sitten ottaa näitä uusia teknologioita käyttöön, mikä taas sitten sille meidän loppuasiakkaalle on monesti niin kuin ihan erittäin tärkeä asia. Ja loppuasiakkaita vartenhan näitä asioita tehdään, että siellä se elämä kaiken kaikkiaan niin kuin helpottu sitten meidän ja teidän yhteistyöansiosta. Kyllä, just näin. Mutta kysymyksiä meille ei ole tässä vaiheessa nyt enempää tullut. Onko Mikalla, tuleeko mieleen jotakin, mistä haluaisit meille vielä Loraavan verkosta tai Digitasta ylipäätään kertoa, että onko sulla vaikka jotain kysymystä minun suuntaan? Meillä tässä aikaa kuitenkin vielä
jonkun verran lähetykselle vielä on, jos halutaan vielä hetki tässä höpistä. No ei sinänsä mitään aihetta tai kysymystä sulle ole, mutta toki sitten ehkä kuulijalle enemmän sitä, että rohkeasti vaan yhteyttä teihin tai meihin ja on se niin kuin käyttöidea, kohde, minkälainen vaan, eikä me yhdessä siitä jonkinlainen sitten ratkaisu löydetä siihen, että tarpeeseen, mikä siellä asiakkailla on. Ja kyllä me hyvin paljon itse ollaan huomattu sitä, että kyllä se sitten aina jotenkin kulminoituu aina sitten ehkä tähän myös kihoon tämä asia, että siellä sitten halutaan nähdä mobiilista jotain tai seurata jotain, niin kyllähän se aika hyvin aina asiat sinne kulminoituu, mutta katsotaan, toivottavasti sieltä jotain löytyy, jotain ideoita jäi tästä ja tosiaan digita.fi kautta IoT, sieltä löytyy meidän sivulta paljon meidän use case, mitä ollaan tehty ja siellä on erinäköisiä käyttökohteita, että mielellään siellä voi käydä ja katsomassa ja miettimässä, että tuleeko omia jotain kysymyksiä aikaiseksi. Joo, ja itse nyt kun otit tuon use case esille, niin voisin vielä lyhyen keskusteluun nostaa, että mehän oltiin mukana myös siinä niin kuin teknologiakumppanina, te olitte yhtenä vahvana yhteistyökumppanina, ja siinä oli muutama muukin näiden rekaakaapelikelojen tämän Gabler-järjestelmän niin kuin osalta, että jatkossahan Suomen maankikkamaanolla aika lailla nuo kaapelikelat, joita tuolla pitkin maita ja mantuja pyörii, niin jatkossahan se tiedetään, missä ne on, ja päätetäänpä jopa tietää, minkä verran niissä sitä tavaraakin on siinä kelalla vielä jäljellä. Kyllä. Itsekään en muista aina, missä ollaan kaikkea puuhaamassa, mutta tämä oli jo old news, eikö ollut? Että mehän julkaistiin tämä silloin tämän vuoden alkupuolella. Että joo, kyllä. Joo, ei ollut mikään semmoinen niin kuin täysin tuore uutinen, mutta varmasti kuitenkin monelle semmoinen. Ei ole ehkä moni, kaikki ei siitä ole tietoisia. Mielestäni myös hyvä esimerkki siitä, että kuinka kun yhdistetään muutama eri taho siihen, niin syntyy sitten taas tämmöinen tavallaan täysin uusi liiketoiminta, eli tämä Gabler kaapelikelojen hallintajärjestelmä, mikä sitten sen yhteistyön myötä siitä syntyi, niin se oli mun mielestä hieno osoitus siitä, että ja myös tavallaan se, että mihin sitä LoRa-teknologiaa pystyy käyttämään, että ennen se ei olisi ollut ehkä oikeastaan järkevästi tai kustannustehokkaasti mahdollista sen aikaisemmalla teknologialla. Kyllä, juuri näin. Mutta minä kiitän Mika älyttömän paljon, että olit mukana tässä webinaarissa. Oli ilo ja kunnia saada sinut ja Digitan edustajana tänne meidän webinaariin mukaan keskustelemaan ja höpöttelemään tästä LoRaWAN asiasta ja muutenkin ylipäätään tästä paikantamiseen liittyvästä asiasta. Ja komppaan Mikaa täysin siinä, että jos tulee jotain niin kuin aiheita tai ideoita, joita haluaisitte niin kuin pallotella, liittyy se sitten paikannukseen tai niin kuin tämmöiseen sensorointiin ja siitä tiedonkeruuseen, niin rohkeasti vaan yhteyttä joko vaikka minun tai Mikan suuntaan, ei haittaa, vaikka se en minä pystyisi auttamaan, niin me kyllä sitten pallotellaan se idea toisillemme, että mielellään kyllä autetaan ja kuullaan niistä ideoista ja ajatuksista, koska jostain ideastahan ne on Gablerit ja muutkin syntynyt, että joku sen idean on niin kuin ilmoille sieltä lanseerannut, tai vaikka tämä Goldbox, että se on jostain pienestä monesti lähtee, siitä voi syntyä sitten isojakin asioita, ja tosiaan viikon päästä me jatketaan näillä webinaareilla sama aika, sama paikka ja kiho.fi kautta webinaarit osiosta löytyy aikataulu, mistä näkee, että minkälaisella aikataululla mennään, sieltä pääsee ilmoittautumaan, plus sieltä löytyy sitten myös linkit tuonne aikaisempiin webinaareihin, että niitäkin kannattaa sieltä käydä vähän katselemassa, jos löytyy itselleen mieluisia aiheita, mutta kiitos Mika, että olit mukana. Kiitoksia ja kiva olla täällä mukana. Hyvä, kiva kuulla ja kiitoksia meidän katsojille niin siellä webinaarin puolella kuin siellä vähän puolikkaan kuvan puolella siellä Instassa. Ja me jatketaan, Insta on tullut pari kysymystä vastaan niihin teille ihan kohta, kunhan tämä lähetys lopetetaan. Ja tosiaan jos tulee kysymyksiä, niin laitelkaa niitä, mutta jos ei muuta, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin viikon päästä me palataan jälleen linjoille. Moi moi!